sen ongelma pallo, kun se ei saisi tohon oikein mielellään jäädä. Se jää siihen. Mutta kyllä tulee hyvä osuma keltaisen. Se on ehdottomasti hyvä. Sivukierteellä pelannut tuolta etäisyydeltä. Se näköjään tuottaa nyt ongelmaa osalla. Niin hän yritti jo tuonne keltaiseen kulmaan kerran tuommoista ja tuohon lyötiin kaatuneen. Tässä nyt on nähty kyllä pikkuvirheitä ja pahoja virheitä, mutta tällä pallolla kuitenkin 13-12 johto on selvä. Siinä oli kaksi mahdollisuutta O'Sullivanilla kussittaa.